katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Yhteistyössä. Ilkka Mikkola, sulta tuli tuossa hetki sitten 900 ottelua täyteen, onnittelut siitä. Kiitoksia. Se on huima määrä 900 peliä. Oletko sä koska uran alkuvaiheessa miettinyt, että kuinka monta peliä tai kuinka monta kautta tulet pelaamaan? No, en ole miettinyt kyllä. Että kyllä täytyy sanoa, että silloin kun ensimmäiset pelit pelasi 19-vuotiaana liigassa, niin ei siinä tietysti ollut mielessä, että mikä olisi vuosimäärä, mitä tulee tota uralle mahtumaan. Että ehkä suurin tavoite siinä, että pitäisi päästä NHL. Ammattikiekkoilija ura on monella nuorenkin haave. Missä vaiheessa sul kävi selväksi, että sä pystyt tekemään jääkiekosta ammatin? Varmaan kasvanut sellaisessa ympäristössä, jossa esikuvat oli jo saavuttanut sen tavoitteen, että pystyi pelaamaan ammatikseen, niin kyllä mulla varmaan siinä yläaste lukio-iässä niin rupesi valkenee, että tämä on niinku selkeä juttu, mitä haluaa tehdä, ja sitä kohti niinku mentiin sitten vuosi vuodelta. Pitkä ura ei ole itsestäänselvyys. Kuinka paljon sun kohdalla on vaikuttanut esimerkiksi joukkuevalinnat, valmentajat tai vai fysiikkavalmennus, että sä olet pystynyt pelaamaan näin pitkän uran? No totta kai niillä on merkitystä ja sellainen oikea-aikaisuus. Ja aina urheilussa ja varsinkin joukkueurheilussa niin tarvii sellaista oikea-aikaisuutta ja vähän onnea sen lisäksi, että itsellä on lahjakkuus ja motivaatio ja tämmöinen harjoittelu siinä kohdillaan, mutta että varmasti tässä viimeisen 6 vuoden aikana niin on enemmänkin tullut itselle semmoinen, että mitä mun pitää tehdä itteni kanssa ja miten pitää niin kuin keskittyä siihen harjoitteluun ja mitä muutoksia pitää tehdä, että pysyy vauhissa mukana. Ja se itsestä huolehtiminen ja itsestä välittäminen, niin se on suuri syy sitten, kun mennään tuonne reippaasti 30 yläpuolelle ikävuosissa, että kuitenkin niin elimistö reagoi aika paljon erillä tavalla kuin 20-vuotiaana tuohon rasitukseen. Kuinka paljon harjoittelu, valmennus, joukkueen tekeminen yleensä on muuttunut siitä, kun sä olet aloittanut uran ja mitä se on nykyään? No tosi paljon, että tietysti silloin kun mä olin nuori, niin olihan se aika paljon yksitotisempaa ja sillä ei keskitetty niin paljon sellaiseen huoltavaan harjoitteluun. Ja harjoitukset oli aika lailla samanlaisia vuodesta toiseen vanhan koulukunnan meiningillä, mutta että kyllä nyt on sitten tietotaitoa ja valmentaja joka lähtöön, että jos itseä kiinnostaa, niin pystyy sieltä kyllä nappaamaan aika paljon niin omaa uraa varten. Ja tietysti tämmöinen oma toimisuus niin on tässä mun kohdalla ollut aika lailla 10 vuotta mukana, että pystynyt sillä itse vaikuttaa paljon siihen. Oletko sä tuolla kopin puolella jakanut nuoremmille kavereille ohjeet ja vinkkejä, mitä kannattaa tehdä, että ura jatkuu mahdollisimman pitkään? No siis kyllähän se sillä lailla menee, että vanhemmat pelaajat ja lähinnä vanhemmat pelaajat, niin aina tulee tilanteita, että jollain jotain vaikeuksia ropan kanssa ja sitten mietitään, että olisiko jotain vinkkejä antaa. Ja olen mä nyt pyrkinyt aina jotain tiettyjä vinkkejä antamaan pelaajille, jos on ollut sellainen tilanne, että on tultu kyseleen tai on ollut vähän vaikeuksia, että miten tämä homma saataisiin ratkaistua. Että pitkään kun on pelannut, niin yleensä ne samat ongelmat tuolla ropassa niin on ollut ja niiden kanssa on sitten kuitenkin pärjätty.
Tänään sä joudut nyt sitten kuitenkin katsomaan illan pelin katsomosta. Kuin vaikeet se on istua tuolla penkillä ja katsoa, kun toiset pelaaja itse ei pääse kaukaloon? No onhan se vaikeeta. Tuossa joulu yli on saanut puntaroida tätä asiaa ja tietysti joulu oli vähän erilainen, kun tiesi, että ei tule pelejä heti jälkeen, että ei tarvinnut sillä miettiä oikeastaan tekemisiä ja koittanut vaan yrittää rentoutua ja antaa tavallaan mennä, että kyllä mulla on vaikeeta katsoa aina pelejä, että en mä tiedä, aika lailla samalla hikoilee pelissäkin, että se on, enemmän se on tuskahikeä tuolla katsomassa. Tänään vastaan tulee Saipa. Mimmonen ryhmä Lappeenrannasta Raumalta tulee ja millaista peliä sä odotat? No pelihän tulee olemaan äärimmäisen kova. Saipa on ollut nyt viime aikoina jo ennen joulua niin hyvässä iskussa ja vaaditaan meiltä kyllä ihan huippusuoritus, että pystytään voittamaan Saipa, mutta tämä on täys usko joukkueeseen, että tuo ensimmäinen joulun jälkeinen peli, niin se ei ollut meiltä hyvä suoritus ja uskon, että siitä on kyllä otettu opiksi ja nyt on joukkue virittäytyneenä. Kova peli, ei mitään ei saa ilmaiseksi ja henkinen ja fyysinen panos pitää olla 100. Mitäs asioita sä erityisesti haluaisit Lukojoukkueelta tänään nähdä? No kyllä, mä haluan, että sinne mennään vauhilla karvaa ja taklataan ja sitä kautta otetaan vierasjoukkueelta vauhti pois. Kotivoitto on luonnollisesti tänä illalla odotuksissa. Mitkä asiat tuo sen voiton ja kuka tekee voittomaali? Jahas. No nimenomaan se, mikä meidän vahvuus, kun me saadaan se aktiivisuus ja tosiaan taklauksen mukaan ja saadaan se vastustajan viisikko niin tavallaan pelkäämään meitä, niin se on se avainsana. Ehkä joutuu Saipa ottaa jäähyjä siinä. Me tehdään ylivoimalla 2 maalia tänään ja 2 maalia tehdään niin 5-5 vastaan. Toivottavasti vastustaja ei pysty samaan, niin siinä on voiton avaimet ja kuka tekee voittomaalin, niin mä toivoisin, että Juho Tommila täräyttäisi tänään voittomaalin. Selvä juttu. Kiitoksia. Kiitos.